mistä me puhuttaiselle Milos Matti Nykästä? Mistä helvetistä me puhuttaiselle ei olisi Susta Matti Nykästä? Hei, siis on aivan käsittämättä. Siis Suomessa on ollut sellainen tyyppi, kun mikä on Matti Nykänen. Kaikkea mitä on tapahtunut, mitä hän on tehnyt tuohon, niin perkele ja kauhea jätkä. Suomessa on ollut kaksi sellaista helvetin romanttista pariskuntaa. Mervi Tapola ja Matti Nykänen ja sitten Mato ja Heinäsirkka. Mä voin sanoa teille tässä kohtaa, en ole pannut tai joku saken tällainen. Mun on pakko sanoa Matista ja Mervistä vielä sen verran, että aikoinaan Sleepareita, kun mä tulin bändiin, niin miettii sellaista yhteissinkkua. Sleeper Sleepers, Featuri Matti ja Mervi, tein sulle kotiviinin. Niin, mut kuitenkin tää juttu. Aikoinaan tehtiin sitten yllättäen, niin kuin Matti on ollut oikein menon päällä ja oli kuitenkin kova juttu vielä. Mutta sitten me yllätimme itsemme tekemästä biisiä Matti Nykäsestä. Lennä Matti Nykänen, lennä! Ja jumakekka, siitä levystä tuli ihan järjetön menestys ja kultalevy ja singlestä ja kaikkea mahdollista. Ei tumme, toi oli just se pullo, mihin mä kusin. Niin, saanko kertoa tämän? Niin, kerro nyt sitten. No vittu ei enää huvita, mutta vedetään se biisi. Eli Matti Nykänen! Thank you.